Niin, se on Raikuva Place tässä ja nyt me pelataan taas hieman kulttikamaa. That it allowed sensitive US technologies to be sold to a dissident group in Heilongjiang. Hyi, että mitkä grafiikat oikeesti. In other news, we now go live to the... Okay, Chance. Damn concussion grenade, my ears won't stop ringing. Eikö nulla ole suuta eikä nenää ollenkaan tuolla kaverilla oikeesti? Mistä muuten ammutaan? Neljästä ammutaan. Okei. Ostan niinku ihan kuperkeikkaa, joo. Vitsi, kun tätä on niin vaikea ohjata tätä ukkoakin oikeesti. Mennään tämmöseen leijonan luolaan vissiin. Tää oli joku arkku. Voi vittu, kun mä hyppäsin tuolta alas. Ah niin, täällä on toinenkin leijonan luola, no niin. Kestipä sitten aika kauan, kun sain löytää yhden niinku... Oli kyllä aika hassussa paikassa tämä toinen luola. Kerrankin pääsin niinku eteenpäinkin tässä pelissä. Been looking all over for you. You got the transponder locator? Yeah, it's right here. I got all turned around. Damn, it's easy to get lost up here. I know. I've got to go back and find some high ground so I can get a reading on the transport's location. You go ahead down the mountain and find the highway. See if the agency is moving in any heavy artillery. Yes, sir. I'm on it. Teresa, have you heard anything from Leon yet? No, but I'm following agency radio traffic. They've set up shop at an old Civil Air Patrol base in Colorado, pushing the locals around. At least that's where the F-22s that shot you down. Mennään täällä jotenkin luolia vaan koko ajan. Eikö... Missä vaiheessa me ruvetaan niinku ampumaan oikeesti niinku ihmisiä? No niin, nyt aletaan ampumaan kerrankin. No tähtääminen on ihan perseestä. Eiku no niin. Kiva nyt loppua ammu. Missasin kaikki ammu. Voi hemmetti. Mä vissasin kaikki oikeesti. Siis mä missasin kaikki ammot oikeesti sen takia, mä ammuin hutiin. Ja nyt et sitten missaa. Tämä tähtäimin on ensinnäkin tosi hidasta. Vitsi, kun tää peli on perseestä, kun mä missaan kaikki ammot. Perkelee! No vittu, nouse! Nouse, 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 nouse! Siis niinku... Siis tää tähtääminen... Ja voi... Mutta pistäkää toki viesti, jos te haluatte tätä lisää tai... Haluatte nähdä lisää tämmöstä kulttipelaamista, niin... Tekisi yhden. Hyvin mielelläni. Ja taas mä missasin kaikkia. Joo, minä en tämän jälkeen enää pelaa. Niinku... Ainakaan tänään. Mä missaan oikeesti kaikki ammut. Sotkani. Sotkani! Voi vitsi! Miks sä voi ottaa sotkaniakaan? Vitsi nää kaveriliikkeet, niinku tosi vittumaiset oikeesti. Siis tää kamerajuttu ja tämä kaveri tässä ja tämä hemmetin tämä koko laatu ja... joo, tää ei oo todellakaan mikään hirveen täydellinen peli kyllä omasta mielestäni kyllä. Mä vaan täällä juoksen ilman mitään.
Pystynkö tätä lyömään silleen? Joo. Joo, ei tästä tuu yhtään mitään. Joo, minä tallennan tähän ja minä olin toi Raikuva Place ja nähkäillään sitten seuraavissa peleissä ja merkeissä, mikä se ikinäkään onkaan, ja se on morjens.